Mikäli halutaan, että SketchUpissa varjot menee luonnollisesti, täältähän saadaan viewstä shadows varjot päälle ja view toolbars shadows. Tässä on sitten säädin, että mihinkä vuoden aikaa, mihin kellon aikaa varjot on. Ja nyt huomataan, että tämä on vissiin melkein päivän tasailla tämä ihminen, kun varjot menee näin lyhyeksi. Mutta jos halutaan, että varjot menee oikein, niin silloin tässä pitää tämä paikka olla ensin määritelty kuntoon. Ja se tapahtuu siten, että painetaan tästä Get Location-napista. Ja tähän pitäisi ilmestyä nyt sitten tämä Googlen karttasysteemi. Ja tässä päästään sitten zoomaamaan se kohta, mitä halutaan, mihin se halutaan se rakennus laittaa. Nyt havainnollisuuden vuoksi otan täältä vähän tämmöistä vuoristoisempaa paikkaa, niin nähdään vielä, mitä tähän liittyy. Otan tuosta nyt umpimähkään jostain tuolta läheltä Alppeja jonkun tämmöisen paikan ja laitan siihen, että Select Region ja Grab. Niin tämä hakee ilmakuvan tuosta paikasta ja tuo sen tänne SketchUpiin ja lisäksi, jos painan tämmöisestä napista, niin se tuo myös tuon maaston muodon siihen näkyville. Ja sitten nämä menee automaattisesti omille layereilleen, eli Window Layers. Jos haluaa pistää näitä päälle ja pois, niin täällä on tämmöiset layerit, snapshot ja terrain. Näistä nämä voi sitten kytkeä pois. Mutta kun tämmöiset säädöt sinne on tehty, niin silloin toi varjo alkaa käyttäytyä niin kuin luonnollisemmin, että sinne ei enää tule niin omituisen pitkiä varjoja. Nyt tämä on tosiaan jossakin Sveitsissä, niin siellä aika lyhyt varjo näyttäisi tulevan sielläkin, mutta tämä pitäisi nyt mennä niin kuin oikealla tavalla tämä varjo. Eli kuukausi tuosta ja päivämäärä sitten kellonaika tulee tästä. Toi noon on keskipäivä. Aamu on tuolla, ilta on sitten tuolla reunassa ja noon on keskipäivä tosiaan. Ja tuosta toin, että mikä aika vuodesta on kysymyksessä ja varjot menee oikein. Semmoinen pitää vielä huomioida, että toi vihreä akseli osoittaa tässä sitten pohjoiseen. Eli jos rakennus on eri päiten siihen piirretty, että tuo vihreä ei olekaan ollut pohjoiseen, niin silloin toki varjot saattaa mennä väärin, niin täytyy sitten kääntää sitä rakennusta.